Harry oli sen jälkeen joutunut kohtaamaan Voldemortin vielä tylypahkassa. Kun Harry siinä pimeässä ikkunassa seistessään muisteli edellistä kohtaamista, hänen oli myönnettävä, että onni oli ollut myötä, kun hän oli elossa vielä 13-vuotispäivänään. Hän tiiraili tähtiseltä taivalta Hedvigia, joka ehkä jo pian liitäisi hänen luokseen hiiren raatoon, roikottaen ja kehuja odottaen. Harry tuijotteli hajamielisesti katon harjoin yli ja kesti hetken ennen kuin hän tajusi mitä näki. Koko ajan kasvavana varjokuvana kultaista kuuta näkyi iso, kallellaan repsottava otus, joka tulla lepatti härryä kohti. Harry katseli hievahtamatta, kun otus laskeutui yhä alemmas. Hän empi sekunnin murtoosan käsi ikkunan kahvalla, mietti paukaattaisiko ikkunan kiinni mutta sitten omituinen otus liisi yhden likusteritien katulampun ali, ja tajuttuaan mikä sieltä tuli, loikka loikkasi pois tieltä. Ikkunasta lehahti sisään kolme pöllöä, joista kaksi kannatteli kolmatta, joka näytti olevan tajuton. Pöllöt laskeutuivat pehmeästi muksahteen härrin sängylle, ja keskimmäinen iso harmaa pöllö kellahti kumoon ja jäi makaamaan liikkumattomana. Sen koipiin oli sidottu kohokas paketti. Häri tunnisti pyörtyneen pöllön heti. Sen nimi oli Errol ja se kuului viislin perheelle. Harry riensi oitis sängyn viereen, irrotti narut Errolin jaloista, pani paketin sivuun ja kantoi Errolin helvikin häkkiin. Errol avasi toisen samään silmänsä, huhuili heikosti kiitokseksi ja alkoi lipittää vettä. Harry kääntyi katsomaan kahta muuta pöllöä. Toinen niistä, isokokoinen tunturipöllä naars oli hänen oma Hedvikinsä. Sekin kantoi pakettia ja näytti mahdottoman tyytyväiseltä itseensä. Se näykkäisi härriä hellästi nokallaan, kun hän riotti sieltä sen taakan. Sitten se lensi luo. Kolmatta lintua, komea lehtopöllä, härri ei tuntenut, mutta tiesi mistä se oli tullut, sillä kolmannen paketin lisäksi se kantoi kirjettä, jonka päällä näkyi tylypahkan vaakuna. Kun Harry otti täältä kantamukset, se pörhisti tärkeilevästi höyhenyön, levitti siipensä ja lennähti ikkunasta öiselle taivaalle. Harry istutui sängylleen, tarttui Erlin tuomaan pakettiin, repi ruskean käärepaperin auki, löysi sen alta kultakääräisen pakatun lahjan ja elämänsä ensimmäisen syntymäpäiväkortin. Hän avasi kuoren hiukan tärisevin sormin. Kuoresta putosi kaksi paperia, kirje ja sanoma lehti leike. Leike oli selvästi peräisin velholehdestä, päivän profeetasta, sillä mustavalkoisen valokuvan esittämät ihmiset liikkuivat. Häri oikoi leikkeen taitoksesta ja luki. Taikaministerien työntekijä nappasi pääpalkinnon. Taikaministerissä jästi tavaroiden väärinkäytön valvomon esimiehenä toimiva Arthur Weasley on voittanut päivän profeetan vuosittaisten kaljuna-arpajaisten pääpalkinnon. Ilahtunut A. Weasley kertoi lehdellemme. Käytämme kullan kesälomaan Egyptissä, missä vanhin poikamme Bill työskentelee kirouksen murtajana Irvetan velhopankissa. Weasleyn perhe viettää Egyptissä kuukauden ja palaa matkata sitten kun lukukausi alkaa tylypahkassa, jossa opiskelee paraikaa viisi Weasleyn lasta. Harry tutkaili liikkuvaa valokuvaa ja hänen naamalleen levisi onnellinen hymy, kun hän näki kaikkeen yhdeksän viisi niseisavan suuren pyramiidin edessä vilkuttamassa vimmatusti. Pulleja pikkuinen Rova Weasley, pitkä ja kaljuntava Herra Weasley, kuusi poikaa ja yksi tytär, joilla kaikilla, vaikkei se muusta valkoisessa valokuvassa näkynytkään, oli leiskuvan punaiset hiukset. Aivan keskellä kuvaa seisoi Ron pitkä ja hontalo poika, lemmikki rotta kutka olallaan ja käsi varsi pikkusisko Ginin ympärillä. Häri ei osannut kuvitellakaan isolle kultakasalle sopivampaa voittajaa kuin Weasleyn perhe, joka oli hyvin mukava, mutta rutiköyhä. Seuraavaksi hän taitteli auki Ronin kirjeen. Hei Harry, onnea syntymäpäivänäsi. Kuule, olen kamalan pahoillani siitä puhelinsoitosta toivon, etteivät jästit löydyttäneet sinua pahasti. Kysyn isältä ja hän arveli, että minun olisi kuullut suutaa. Täällä Egyptissä on hienoa. Pillo kierrättänyt meitä hautakammioissa, etkä usko millaisia kirouksia muinaisen Egyptin velhot ovat niihin mananneet. Äiti ei päästänyt genia viimeiseen. Siellä oli niiden jästien mutanttiluurankoja, jotka olivat murtautuneet sinne. Niillä oli kasvanut ylimääräisiä päitä ja sen sellaista. Uskomatonta, että isä voitti arpajaiset. 700 kaljuunaa. Suurin osa hupeni tähän lomaan, mutta minulle ostetaan uusi taikasauva ensi lukuvuodeksi. Harry muisti turhankin hyvin tilanteen, jossa Roni sauva oli katkennut. Se oli tapahtunut, kun auto, jolla he kaksi olivat lentäneet tylypahkaan, oli törmännyt puuhun koulun alueella. Me palaamme kotiin noin viikko ennen lukukauden alkua, me matkustamme Lontooseen hankkimaan minulle taikasauvan ja meille kaikille uudet kirjat. Pääsetköhän sinä mitenkään tulemaan silloin sinne? Älä anna jästien lannistaa itseäsi. Yritä tulla Lontooseen. Terveisin, Ron. P.S. Percy on johtajapoika. Hän sai kirjeen viime viikolla. Harry vilkaisi valokuvaa. Percy, joka oli tylypahkassa seitsemännellä, eli viimeisellä luokalla, Näytti erityisen tyytyväiseltä itseensä. Hän oli kiinnittänyt johtajapojan merkin Fetsiin, joka keikkui tyylikkästi siistien hiuksien päällä. Hänen sarvisankaiset silmälasinsa välekehtelevät Egyptin auringossa. Sitten Harry avasi lahjapaketin. Käärästä paljastui esine, joka näytti pikkuruiselta lasihyrrältä. Sen alla oli Ronin kirjoittama lappunen. Harry, tämä on taskukokoinen ilmiskooppi. Sen pitäisi syttyä ja pyöriä, jos lähettyvillä on joku epäluotettava. Pilin mielestä se on vain velhoturistelle myytävää rihkamaa, eikä lainkaan luotettava, koska se syttyi monta kertaa eilen illallisella. Hän ei kuitenkaan tiennyt, että Fred ja George olivat panneet koppakuoria siihen hänen keittoonsa. Heippa! Terveisin, Ron. Harry pani ilmiskoopin yöpöydälle, missä se seisoi hievahtamatta kärjellään. Herätyskellon itse valaisevat viisarit heijastuivat siihen. Harry katseli ilmiskooppia iloisena vähän aikaa ja tarttui sitten Hedvigin tuomaan pakettiin. Siinäkin oli kaunisti pakattu lahja, kortti ja kirje, tällä kertaa Hermionelta. Hei Harry, Ron kirjoitti minulle ja kertoi puhelinsoitostaan sinun vernon sedällesi. Toivottavasti sinun ei käynyt pahasti, minä olen parhaillaan lomalla Ranskassa, enkä tiedä miten lähettäisin tämän sinulle. Entä jos paketti olisi avattu tullissa? Mutta sitten Hedwig ilmaantui tänne. Se kai halusi varmistaa, että sinä saat kerrankin lahjan syntymäpäivänäsi. Tilasin lahjasi pöllöpostitse. Päivän profeetassa oli mainos. Minulle tulee se lomallakin, koska on hyvä pysyä velhomaailman tapahtumien tasalla. Näitkö sinä viikko sitten sen kuvan Ronnista ja hänen perheestään? Ron varmaankin oppii hirveästi, olen tosi kateellinen. Muinaisen Egyptin velhoita olivat kiehtovia. Täkäläisenkin noituuden historia on mielenkiintoista. Olen kirjoittanut koko taikakausien historian kesäaineeni uusiksi, jotta sain lisättyä siihen joitain täällä oppimieni asioita. Toivon vain, ettei aineesta tullut liian pitkä, kun siinä on kaksi parkamatti kääröä enemmän kuin professori Binns käski. Ron sanoi, että hän menee loman viimeisellä viikolla Lontooseen. Pääsetkö sinä? Päästävätkö hän sinun tätesi ja setäsi sinut? Toivon hartaasti, että pääset. Jos et, tapaamme sitten tylypahkan pikajunassa syyskuun ensimmäisenä päivänä. Lämpimin terveisin, Hermione. PS. Ron sanoi, että Pöösi on johtajapoika. poika. Percy mahtaa olla mielessään. Ron ei vaikuta oikein tyytyväiseltä. Harry nauroi, kun hän pääni Hermionan kirjeen syrjään ja otti käteensä tämän lähettävän lahjan. Se oli hyvin raskas. Hermionen tunteen Harry oli varma, että se oli paksu kirja tänne erittäin vaikeita loitsuja, mutta se ei ollutkaan. Harryn sydän hypähti iloisesti, kun hän repi kaeripaperin auki ja näki sulava linjaisen mustan nahkasalkun, jonka päällä oli painettu hopeisin kirjaimin Luunen varren huoltosarja. Vau, wow, Hermione! Harry kuiskasi ja avasi salkun vetoketjun kurkistaakseen sen sisään. Siellä oli iso purnukka Fletwoodin kiiltävää kahvavahaa, hopeinen takavarpuleikkuri, pieni messingikompassi, jonka saattoi napsauttaa pitkillä matkalla kiinni luutaan ja luudan hoitajan teessä itse käsikirja. Ystäviensä jälkeen eniten Härri kaipasi tylypahkasta huispausta, taikamaailman suosituinta urheilulajia, erittäin vaarallista, hyvin jännittävää luuden varsilla pelattavaa peliä. Harry sattui olemaan erinomainen huispaaja. Hän olisi ollut sata vuoteen nuorin pelaaja, joka valittiin johonkin tylypahkan tupajoukkueeseen. Herrin suurimpiin aarteisiin kuului kilpaluuto Nimbus 2000, Harry pani nahkasalkun sivuun ja tarttui viimeiseen pakettiin. Hän tunnisti heti suttuisen käsialan ruskean paperin päältä. Paketin oli lähettänyt Hagrid, tylypahkan riistanhoitaja. Harry repi päällimmäisen paperikerroksen pois ja näki vilaukselta jotain vihreää ja nahkamaista, mutta ei ehtinyt avata pakettia kunnolla ennen kuin sen sisältä alkoi väristä oudosti ja se, mikä sen sisällä olikaan, näykkäsi äänekkäästi, aivan kuin sillä olisi ollut leuat. Häri jähmettyi. Hän tiesi, ettei Hagrid ikimaailmassa tahallaan lähettäisi hänelle mitään vaarallista, mutta Hagridin käsitys vaarallisuudesta ei toisaalta ollut ihan tavallinen. Hagridin tiedettiin ystävystyneen jättiläishämähäkkien kanssa, ostaneen pahansisuisia, kolmipäisiä koiria pupissa tapaamiltaan miehiltä, ja salakuljettaneen laittomia loi käärmeen munia mökkiinsä. Häri tökki hermostuneena pakettia. Se näykkäisi taas. Häri kurkotti lampun yöpöydältään, piti siitä lujasti kiinni ja kohotti sen päänsä päälle iskuvalmiuteen. Sitten hän tarttui toisella kädellä käärepaperiin ja kiskaisi. Paketista paljastui kirja. Häri ehti juuri nähdä sen upean vihreän kannen, jossa komeili kultakirjaimin nimi Hirviökirja hirviöistä, kun kirja jo pyörähti selälleen ja lähti kipittämään sivuttain pitkin sänkyä kuin jokin merkillinen rapu. Oh-oh, Harry sanoi hiljaa. Kirja keikahti alas sängyltä, kolahti lattialle ja kepitti kiireen virkkaa huoneen poikki. Kirja piileskeli varjossa härin kirjoituspöydän alla, Häri toivoi hartaasti, että Dursley nukkuivat jo sikeästi. Hän laskeutui kontilleen ja kurkotti kirjaa kohti. Ai! Kirja napsahti kiinni härrin käden ympärille ja viuhtoi sitten hänen ohitseen yhä kansillaan kipittäen. Harry kompuroi sinne tänne, heittäytyi eteenpäin ja onnistui taklaamaan kirjan. Viereisessä huoneessa Vernon Seta murahti äänekkäästi unissaan. Hedwig ja Errol katselevat kiinnostuneena, kun hän ripuristi rimpuilevan kirjan tiukasti syliinsä, riensi lipastonsa luo ja kaivoi sieltä vyön, jonka hän sitoi lujasti kirjan ympärille. Hirviä kirja puisteleksi, kiukkuisesti, mutta ei enää voinut viuhtoa eikä näykkiä, joten hän ripaiskasi sen sängylle ja tarttui Hagridin korttiin. Hei Häri, hyvää syntymäpäivää. Tästä voi olla hyötyä ensi vuonna, Enempää en kerro nyt. Kerron kun nähdään. Toivottavasti jästit kohtelee sinua hyvin. Voi hyvin. Terveisin Hagrid. Häristä tuntui paha enteiseltä, että Hagridin mielestä purevasta kirjasta voisi olla hyötyä, mutta hän pani Hagridin kortin Ronin ja Hermionin korttien viereen ja hymyili leveämmin kuin koskaan. Nyt oli jäljellä enää tylypahkasta saapunut kirja, Harry pani merkille, että kirja oli tavallista jonkin verran paksumpi, viisi kuoren auki ja veti ensimmäisen pergamenttiliuskan ja luki. Hyvä Harry Potter, huomautamme, että seuraava lukukausi alkaa syyskuun ensimmäisenä päivänä. Tylypahkan pikajuna lähtee Kings Crossin asemalta laiturilta yhdeksän ja kolme neljännestä kello yksitoista. Kolmasluokkalaisten on lupa tiettyinä viikonloppuina käydä Tyluohan kylässä. Ohessa on lupalappu, johon pyydämme hankkimaan vanhemman tai muun huoltajan allekirjoituksen. Ohessa on luettelo lukuvuonna tarvittavista kirjoista. Parhain terveisin, professori M. Mac vararehtori. Harry veti esiin lomakkeen, jolla sai luvan käydä Tylyahassa. katsoi sitä eikä enää hymyillyt. Olisi ihana päästä viikonloppuisin tylyohon. Harry tiesi, että se oli kokonaan velhojen ja noitien asuttama kylä, eikä hän ollut koskaan astunut sille jalallakaan. Mutta miten ihmeessä hän suostuttelisi Vernon sedän tai tänne allekirjoittamaan lomakkeen? Hän katsoi herätyskelloa. Se osoitti aamukahta. kahta. Harry päätti murehtia tylyhän lupalomaketta vasta herättyen, meni takaisin vuoteeseen ja kurkotti ruksaamaan taas yhden päivän kalenterista, jonka hän oli tehnyt itselleen voidakseen laskea päiviä tylypahkaan paluuseen. Sitten hän otti rilli päästä, jäi makaamaan silmät auki ja kasvot kohti kolmea syntymäpäiväkorttiaan. Niin suunnattoman erikoinen kuin Harry Potter olikin, sillä hetkellä hänestä tuntui samalta kuin kenestä tahansa. Hän oli iloinen Ensimmäistä kertaa elämässään siitä, että oli hänen syntymäpäivänsä.